päivästä Paavali puhuu myöskin toisen tessalonikkalaiskirjeen toisessa luvussa. Luemme jakeesta 1 jakeeseen 7. Mutta mitä tulee meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen tulemukseen ja meidän kokoontumiseemme hänen tykönsä, niin me pyydämme teitä, veljet, ette te anna minkään hengen, ettekä sanan, ettekä minkään mukaan meidän lähettämämme kirjeen heti järkyttää itseänne, niin että menetätte mielenne maltin, ettekä anna niiden itseänne peljästyttää, ikään kuin Herran päivä jo olisi käsissä. Älkää antako kenenkään vietellä itseänne millään tavalla, sillä se päivä ei tule ennen kuin luopumus ensin tapahtuu ja laittomuuden ihminen ilmestyy, kadotuksen lapsi. Tuo vastustaja, joka korottaa itsensä yli kaiken, mitä jumalaksi tai jumaloitavaksi kutsutaan, niin että hän asettuu Jumalan temppeliin ja julistaa olevansa Jumala. Ettekö muista, että minä kun vielä olin teidän tykönänne, sanoin tämän teille? Ja nyt te tiedätte, mikä pidättää niin, että hän vasta ajallansa ilmestyy. Sillä laittomuuden salaisuus on jo vaikuttamassa, jahka vain tulee tieltä poistetuksi se, joka nyt vielä pidättää. Paavali puhuu Herran tulemuksesta ja uskovien kokoontumisesta Herran tykö ylösnousemuksessa Herran päivän. Tämä teksti on aivan oikein alkutekstistä käännetty. Uskovien kokoontuminen Herran tykö tapahtuu Herran päivänä, josta Raamattu puhuu. Muuksi ei voi tätä tekstiä muuttaa. Ja nyt täällä sitten kysytään, että mikä pidät? Perinteinen tulkinta, joka minustakin vuosikymmeniä sitten tuntui hyvältä, oli se, että kun pyhä henki ja seurakunta otetaan pois, niin pidättävä tekijä poistuu. Mutta tutkitaanpa tätä tekstiä vähän tarkemmin. Jae 6 sanoo, ja nyt te tiedätte, mikä pidättää niin, että hän vasta ajallansa ilmestyy. Tämä teksti sisältää itsessänsä vastauksen. Paavali kirjoitti tämän kirjeen Tessalonikan seurakunnalle, ja tämän kirjeen vastaanottamisen jälkeen he tiesivät, mikä pidättää. No mikä se on tässä se pidättävä tekijä? Täällähän se sanotaan. Sillä se päivä ei tule ennen kuin luopumus ensin tapahtuu. Silloin kun tapahtuu kristikunnassa luopumus, silloin raivataan tietä laittomuudelle ja Herran päivän tulolle. Niin kauan kuin yhteiskunnassa maalliset lait, vanhurskaat lait ovat voimassa, ja niin kauan kuin Jumalan seurakunnassa noudatetaan Jumalan lakeja ja käskyjä ja Jumalan sanaa kunnioitetaan, ei ole luopumusta eikä laittomuutta. Mutta entäs kun kaikki tämä murenee? Entäs kun tänä päivänä homot ja lesbot ovat joka paikassa. Kaikki murennetaan nämä perinteiset arvot, mitä meillä on nämä raamatulliset arvot. Jumala rakastaa tietenkin jokaista ihmistä, mutta ei hän suvaitse syntiä. Ja tänä päivänä ollaan siinä tilanteessa, että olemme tulleet Lootin päiviin Sodomassa. Ja Sodoman synti tuo myöskin Sodoman tuomion lopulta maailman yli. Ja kun tämä luopumus etenee, laittomuus pääsee valtaan. Ja tämä raivaa tien, kun yhteiskunnan moraali ja lait murenevat, kun seurakunnan, kirkon moraali ja Jumalan sanan ja Jumalan lakien kunnioitus murenee, silloin raivataan tietä Herran päivän tuomioille ja lopulliselle laittomuuden ihmisen ilmestymiselle. Ja nyt, ystävät rakkaat, me olemme vahvasti tulossa tähän aikaan. Ja tämä ei koskettele ainoastaan suuria muodollisia maailman kirkkokuntia, vaan se koskettelee myöskin jo jossakin määrin vapaita herätysliikkeitä, ikävä kyllä. Olemme tulleet luopumuksen aikaan, uneliaisuuden aikaan, ja kohta on hyvin harvinainen lintu se, joka pitää Raamattua Jumalan sanana kunnioittaa ja pyrkii parhaansa mukaan noudattamaan sitä Herran armon avulla. Ja kun tämä Herran päivä tulee, niin jossakin vaiheessa Herran päivää tapahtuu myöskin uskovien kokoontuminen Herran luo.
Myöskin meidän Herramme puhui tästä asiasta. Matteuksen evankeliumin luvussa 24, ensin jae 3. Ja kun hän istui Öljymäellä, tulivat opetuslapset erikseen hänen tykönsä ja sanoivat, sano meille, milloin se tapahtuu ja mikä on sinun tulemuksesi ja maailman lopun merkki. Tämä pitäisi mieluummin kääntää aikakauden lopun merkki, koska maailman loppu on vasta 1000-vuotisen valtakunnan jälkeen ilmestyskirjan mukaan. Sitten jakeesta 20. Mutta rukoilkaa, ettei teidän pakonne tapahtuisi talvella eikä sapattina. Sillä silloin on oleva suuri ahdistus, jonka kaltaista ei ole ollut maailman alusta hamaan tähän asti eikä milloinkaan tule. Ja ellei niitä päiviä olisi lyhennetty, ei mikään liha pelastuisi, mutta valittujen tähden ne päivät lyhennetään. Ja edelleen luen täältä jakeesta 27. Sillä niin kuin salama leimahtaa idästä ja näkyy hamaan länteen, niin on oleva ihmisen pojan tulemus. Missä raato-os on, sinne kotkat kokoontuvat. Tämä pitäisi kääntää, että missä ruumis, missä Kristuksen ruumis, Messiaan ruumis, sinne ylösnousemusolotilassa olevat uskovat nousevat ja kokoontuvat. Mutta kohta niiden päivien ahdistuksen jälkeen aurinko pimenee, eikä kuu anna valoansa. Ja tähdet putoavat taivaalta ja taivaiden voimat järkkyvät. Ja silloin ihmisen pojan merkki näkyy taivaalla ja silloin kaikki maan sukukunnat parkuvat, nimittäin Israelin maa. Ja he näkevät ihmisen pojan tulevan taivaan pilvien päällä suurella voimalla ja kirkkaudella. Ja hän lähettää enkelinsä suuren pasunan pauhatessa ja he kokoavat hänen valittunsa neljältä ilmalta taivasten ääristä hamaan toisiin ääriin. Opetuslapset kyselivät mestariltaan noin 2000 sitten, mikä on merkkinä hänen tulemuksestaan ja aikakauden lopusta. Mestarimme piti profetallisen puheen, jossa oli kaikenlaisia merkkejä, sotia ja sotauutisia, kansa kansaa vastaan, valtakunta valtakuntaa vastaan, nälän hätää, maanjäristyksiä monin paikoin, laittomuuden valtaan päästessä kylmenee useimpien rakkaus ja niin edelleen. Sitten hän puhui suuresta ahdistuksesta. Ja hän sanoi, että valittujen tähden ne päivät lyhennetään. Ketä on Jumalan valittuja? Kansana on Israel, ainoa Jumalan valittu kansa. Yksilöinä ovat uskovat Jumalan valittuja. Ja näiden tähden ne päivät lyhennetään. Ja sitten, kohta niiden päivien ahdistuksen jälkeen, huomatkaa tämä, kohta niiden päivien ahdistuksen jälkeen, tämä on mestarin sana, silloin näkyy tämä ihmisen pojan merkki taivaalla. Hän lähettää enkelinsä ja ne kokoavat hänen valittunsa kaikilta maailman kulmilta. Mutta mitäs tämä tarkoittaa taivasten ääristä? No uskossa kuolleiden vanhurskasten hengethän ovat siellä taivaallisella Sionin vuorella, niin kuin hebrealaiskirjeen 12. luku osoittaa. He odottavat ylösnousemusta. Ja kun Messias saapuu, hän tyhjentää taivaan, hän ottaa vanhurskasten henget mukaansa. Ja kun pasuna soi ja enkelit ovat siinä mukana, uskovien ruumiit nousevat maan tomusta. Ja tämä vanhurskasten henki pujahtaa kuin toukka koteloonsa siihen ylösnousemusruumiiseen. Ja näin tapahtuu ylösnousemus. Taivas tyhjennetään ja maapallo tyhjennetään elävistä uskovista, jotka silmänräpäyksessä kohoavat yhdessä uskossa kuolleiden kanssa Herraa vastaan yläilmoilla. Ja tämä kokoontuminen tapahtuu Herran päivänä. Päivää ja hetkeä me emme tiedä. Jeesushan sanoi, että päivää ja hetkeä ei tiedä kukaan, ei enkelit, eikä edes poika, isä yksin, kuinka me sitten tietäisimme. Mutta Raamattu kyllä määrittää yhden merkin, mihin hetkeen se on ajoitettu. Samalla tavalla kuin Loot pelastettiin Sodomasta tulen ja tulikiven alta, samalla lailla tapahtuu ihmisen pojan tulemuksessa Luukas 17 mukaan. Seurakunta temmataan maailmanlaajuisen atomisodan alta pois Herraa vastaan yläilmoilla. Siihen ei seurakuntaa jätetä.
Meidän on ihan turha spekuloida sillä, onko se tempaus niin sanotun seitenvuotisjakson alussa, puolivälissä vai lopussa vai missä. Emme tiedä sitä. Ja siitä on turha kiistellä. Luotetaan vain siihen, mitä Raamattu sanoo ja mitä meidän mestarimme opetti, eikä tehdä sitä miksikään muuksi. Niin silloin me pysymme terveillä jäljellä. Ja pääasia tässä kaikessa on se, että olemme valmiina, kun Herra saapuu, on usko sydämissämme, synnit anteeksi saatuna Jeesuksen kalliilla sovintoverellä, ja olemme valmiina ja odotamme hänen tuloansa, milloin tahansa se sitten tapahtuu. Emmeköhän me koskaan tiedä, miten se meille yksilöinä tulee kuoleman kautta, kun siirrymme ajasta iankaikkisuuteen. Eli meidän on hyvä olla valmiina joka hetki.